ja hyvää keskiviikkoa. En muista päivä, ihan sama. Niin. Mä teen teille nyt tällaista pientä koostevideo meidän, kun me ollaan menossa mun siskon kanssa nyt Vantaalle, kun siellä on semmonen laulukilpailu, missä mun sisko on mukana, en ole minä mukana. Ja me ollaan nyt menossa rautatieasemalle, kello on jotain 20, no kohta 12, ja me mennään 12 junalla tonne Vantaalle. Joo, mä oon alkamassa nyt syömään tässä vähän evästä. Ja mä oon niin kuin, me ostettiin eilen kaupasta mulle, äiti oli mulle croissantia, ja sit mä ostin ton, kun croissantin kanssa on niin ihana juoda, juoda tuoremehua. Niin mä oikein nautin siitä, että mä sain ostaa semmosen mun yhden lempparin tuoremehun ja laitoin sen jääkaappiin, että hän pysyy kylmänä. Ja tänään aamulla vielä kun pakkasin, niin mä ajattelin, että mä en ota sitä vielä, että mä otan sen sitten myöhemmin, että se pysyy kylmänä. Ja tässä sitten surukseni huomasin, kun kaivoin mun laukkua, että mä unohdin sen jääkaappiin. Mitä? Siellä se pysyy kylmänä. Voi raukkoa oikeesti. Mä löysin tästä mun jutusta jotain positiivista. Mä olin silleen, että miettikää kun mä menen kotiin ja se mun tuoremehu odottaa siellä mua kylmänä. Näin läheltä. Tai näitä pitää kuvata näin läheltä. Ollaan saavuttu Vantaalle ja me ollaan menossa meidän hotelliin. Se on tuossa meidän edessä. Tää nyppää itse asiassa vähän. Mennäänkö tästä lisää? Niin, täällä on paljon katsottu. Jännää. On muuten ihan sairaan hieno hissi. Me tultiin jo 3. kerros. 313 on meidän huoneenumero. Hotelli on ihan sikahieno. Täytyy etsiä 313 täällä. Mä teen teille sitten hotellihuoneen esittelykierroksen jossain kohtaa, mutta nyt ei varmaan kerkeä. Ai mä oon sanonut. Tää on just semmoinen, mitä mä sieltä katoin sieltä netistäkin. Tää on ihan sikahieno tää hotellihuone. Nyt mä voisin sittenkin tehdä teille sen esittelykierroksen, koska meillä on tässä kuitenkin sen verran aikaa. Tässä on ovi. Eikä oikein hieno ovi. Joo, tää on siis varmaan hienoin hotellihuone, missä mä oon ollut. Mut nyt kun tää on tämmönen niinku GoPro just kuva, niin te näette aika hyvin. Mä en näe tosiaan silleen kausti, että niinku mitä te näette, mutta veikkaan, että te näette ihan hyvin. Että jos mä tästä niinku meen, niin tässä on aika tämmönen kiva eteisaula. Ja sit tossa on toi peili. Ja sitten, no, jos mä näen tätä huonetta tästä, niin te näette varmaan suunnilleen sen, sen kokonaiskuvan, miltä tää huone näyttää. TV, no ei mikään iso, mutta hieno TV, ja mun mielestä tää hyllykkä on niinku hieno. Ja mun mielestä on kiva, kun tää on niinku tämmöstä tummanruskeita sävyä, niinku aika moderni tää. Ja sitten näkyy taustalla taulua, penkkiä, kaikkea. Ja sitten tossa takana on noin sängyt. Mä varasin ton, koska mä tykkään nukkua seinän vieressä. Ja tuolla on sitten toinen. Ja mun mielestä on kiva tää yksityiskohta. Tai tämmönen, et kun on tää, niin sitten tänne saatan valon. Mun mielestä se on hieno. Ja sit tää ikkuna. Tää on tosi hieno. Kattokaa. Siis tää on niinku, mä tykkään niinku semmosista ikkunoista, jotka menee melkein lattiasta kattoon, niin tää on just semmonen. Tossa olisi auki ton ikkunan, mut hyi. En kyllä halua, koska no joo, tulee kylmä. Ei sitä varmaan kyllä kokonaan saa. Mutta no, näkymät on ihan jees, koska tästä näkyy tuohon junaradalle. Ja sitten täällä on peili. Tää peilikin on ihan sikahieno. Se on toinen pyöreä. Ja tässä on mun toimistonurkkaus. Mä teen tässä sitten tähän bisneksiä tänään. Joo. Ihan kun mä ja business-sana sovittais yhteen, mutta joo, eli kello on nyt kohta 3 ja 3 alkaa toi laulukilpailun ilmoittautuminen. Ja sitten me mennään sinne
Ja no en tiedä kauan se kestää. Ja sitten se kisa alkaa 4. Kisa kestää tosiaan niin kuin tämän koko loppuillan sitten. Et mä veikkaan, että se niin kuin loppuu joskus vasta puolinpäin. Kisa saatu käyntiin. Nämä on siis semifinaalit, tämän kyseisen kisan semit. Ja muutama laulaja siihen mennyt jo. Mun sisko esiintyy tossa seuraavan... Ei, se oli oikealle päin. Mun sisko esiintyy tossa niin kuin, tunnin päästä suunnilleen. Tai vähän reilu. Tai en mä muista enää paljon kelloa, mutta siis silleen. Joten nyt on vuorossa äänen avausta. Mä voin vetää sulle sen. Eikö se me jotenkin silleen... Niente, ordinati stile che paghi. Y te las pequeñas. Guarda. Cuando se me fue let's go. Debe. Igual es que. Igual ne. Siitä maaseks attu. Ole vaan amerikana maast. Kuutti sateen aketinen tjys adios mialkius. Mennään tuo. Video siitä, mutta tai silleen niinku, tai siis se oli niinku, ei siihen pysty sillain kuuntelemaan vaan, että miten menee, ei pysty niinku sisäistään tavallaan. Niin. Joo, mitäs se kello on? Se on kohta 8. Me tehtiin ennen, kun me tultiin tänne kisaan, niin pöytävaraus tästä. Ja tuosta spraitit. Joo, kiitos. Niin. Nyt varoittanut, että se tuli takaisin. Niin, eli tehtiin jo ennen tätä kisaa pöytävaraus tänne, kun tässä hotellilla on tää Amarilla. Jep. Päivitystä vähän tätä kisasta. Eli kello on nyt 10. Mä en tiedä yhtään kuuletteko te mua, koska täällä on hirveä on nyt musiikkilappujosta. Eli semifinaalit eka kierros jatkuu vielä pari tuntia. Hei! Usea. Kisa jatkuu tältä päivältä vielä pari tuntia. Ja mä halusin jotain pientä päivitystä ottaa tähän väliin, mutta tää on tosi vaikea kuvata, koska tosiaan kilpailu on koko ajan päällä ja sitten hirveä hälinä ja musiikkia ja näin. Mutta haluan sanoa, että tuossa äskeisessä vaikka me käytiin siis Amarillassa syömässä ja oli ihan sikahyvä. Mä en ole koskaan käynyt Amarillassa, mutta niinku ihan 5/5 voi sanoa. Ja äsken mä tilasin kaakaoa. Ja tää on parasta kaakaoa, mitä mä oon juonut. Siis tää on kaikki ihan täydellistä. Ja vielä meidän pieni laulukilpailun perhe täällä. Kaikki on ystäviä keskenään. Ja hirveästi huomiota noihin halvaantuneisiin käsiin. Vaikka niitä oli siellä ja tökkiviä käsiä, koska mä nautin joka ikisestä esityksestä. Että kiitoksia oikein paljon. Päivä on ollut pitkä. Mä en niinku saa aina itsestäni oikeasti piirteen näköistä. Mä oon ihan tööt. Koska mä heräsin jo 8 tänään. Ja nyt kello on jotain 12 yöllä. Tulokset tulee 12:30, että ketkä pääsee seuraavalle kierrokselle, siis huomiselle päivälle. Niitä mennään jännittämään kohta. Ja täällä huoneessa on sairaan kynämöntä, että mennä kysyä tuota resposta, että miten me saadaan tänne lämpöä, koska täällä ei niinku näy missään semmoista mikä se on. Sellainen laite, missä sitä saisi väännettyä lämpimälle, mutta katsotaan sitä. Ja nyt me tässä hengaillaan hetki ja mennään sitten tonne alas kuuntelee, että ketkä kisailijat sitten jatkaa huomiselle. Mennään kuuntelemaan tulokset, että ketkä pääsee huomiselle kierrokselle. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea, paljon onnea vaan, paljon onnea vaan.
loppubileet. Huomenna toi kisa jatkuu. Mun piti tehdä tästä niin pitkä kooste, mutta se olisi tosi pitkä kooste, joten mun on pakko pistää tästä poikki. Eli mä kuvaan huomenna normaalisti vielä toisen päivän. Ja tää on nyt sitten niinku omana päivänä. Et mä pistän nää varmaan silleen Vantaa part 1, part 2. Ja me ollaan niin väsyneitä, että meidän on pakko mennä nyt nukkuu. Ja huomenna aamulla sitten 8 maissa hotellin aupalalle, niin sitten voitte klikkailla sitten siihen. Hetkonen. No en mä tiedä tuleeko nää niinku silleen. En mä tiedä, mä oon niin väsynyt, että mä en tiedä mitä mä enää sönkötä. Mutta tää päivä oli tässä ja seuraavassa part 2 ei huomenna niinku nähdään, mutta joo, en mä tiedä. No kun mä mietin sitä, että niinku, onko se tullut joku, te näette tän. Ei se kyllä varmaan oo tullut vielä, koska niin, joo. No mut nähdään siinä part 2. Hei hei!